Halusin myös tulla kertomaan vähän tuosta mun tulevasta verkkokurssista lisää, niin kuin lupasin. Ja ehkä vähän kertoa taustoja, että miten toi verkkokurssi on syntynyt. Oikeastaan se kaikki on lähtenyt omasta historiastani oman mielen haasteiden kanssa. Vielä tuossa 10 vuotta sitten olin tosi masentunut ja ahdistunut ja siellä oli uupumuskin taustalla. Ja mulla oli asiat ulkoisesti kauhean hyvin, mutta sisäinen levottomuus, sisäinen rauhattomuus, ahdistuneisuus, se vei kauheasti energiaa. Mä olin uupunut, tosi väsynyt ja koin sitä ahdistusta ihan päivittäin. No, mun ystävä vei mut sitten Kundalini-joogatunnille ja täytyy sanoa, että tää on ollut semmonen käänteentekevä asia mun elämässä. Mä ensimmäistä kertaa sain sellaisen kokemuksen, että mun mieli oli täysin tyyni. Mä pääsin yhteyteen mun kehon kanssa ja asiat alkoi näyttäytyä pikkuhiljaa niin kuin selvempinä, että mä sain niihin etäisyyttä ja pystyin työstämään niitä asioita vähän silleen objektiivisemmin, mutta myös hyvin syvällisesti. Tämä kurssi pohjautuu Kundalini-jooga-harjoituksiin ja ratkaisukeskeisen lyhytterapian metodeihin. Eli mä yhdistän nämä kaksi ja lisäksi siinä on kehollista meditaatioa. Ja jos susta tuntuu, että sä kaipaat sellaista kehollista työskentelyä, kokonaisvaltaista työskentelyä sekä sun mielen että sun kehon kanssa, niin ota tuosta linkistä uutiskirja haltuun ja saat vielä liittymislahjana ilmaisen meditaatio, joka poistaa pelkoja ja ahdistusta. Saat sähköpostiin tällä viikolla lisää tietoa tästä mun kurssista ja lisäksi mä haluan tarjota tämän kurssin tosiaan 20 ensimmäiselle asiakkaalle puoleen hintaan. Pysy kanavalla, seuraa vähän mitä tapahtuu ja koska ja palataan asiaan. Ihanaa päivää sulle!